Jussi Halla-aho, joka osaa Ukrainaa ja Venäjää, on sanonut, että asioista saa ihan erilaisen kuvan, kun seuraa Ukrainan asioita mediassa ja osaa sen ukrainan kielen. Mutta mitä hän tällä käytännössä tarkoittaa? No ei tämä tietenkään päde ainoastaan Ukrainaa, vaan mistä tahansa maasta tai yhteiskunnasta saa väistämättä puutteellisen kuvan, jos joutuu turvautumaan ainoastaan ulkomaisiin tiedotuskanaviin. Paremman kuvan saa aina, jos pystyy seuraamaan paikallista yhteiskunnallista keskustelua ja paikallisen median kirjoittelua. Ja sillä tavoin pääsee eri tavalla sisään siihen tapaan, jolla sikäläiset ihmiset asioita ajattelevat ja miten he ne näkevät. Mitä me ei tajuta? Mitä voisi tajuta, jos me ymmärrettäisiin Ukrainaa? Google-kääntäjäkään ei oikein aina ymmärrä Ukrainaa, vaikka kun me koittaa laittaa sinne, niin tulee tosi outoja lauseita. Olisin varmaan jättänyt tuon siteeraamasi kommentin esittämättä, jos olisin tiennyt, että se johtaa näin vaikeisiin jatkokysymyksiin. Ei ole varmaan mitään yksittäistä asiaa, joka jää tajuamatta, mutta sanotaan niin, että jos Suomesta kiinnostunut henkilö joutuisi seuraamaan Suomen tapahtumia ainoastaan englanninkielisen median kautta, niin se kuva jäisi väistämättä aika yksipuoliseksi ja puutteelliseksi. Entäs miten Ukrainassa suhtaudutaan tämän hetken Turkiin ja Unkariin tähän, että ne jarruttaa Suomen NATOon menoa? Ja Unkarihan on sanonut myös, että se ei tule suostumaan Ukrainan NATOon eikä EU:hun liittymiseen niin kauan kuin Ukrainassa asuva unkarilaisväestö, niin niiden kielellisiä ja varmaan jotain muitakin oikeuksia otetaan huomioon. No en ole nähnyt, että Unkaria tai Turkkia olisi erityisesti käsitelty ukrainalaisessa keskustelussa. Siellä toisaalta on kyllä muistutettu siitä, että vaikka Erdogania ja Turkkia moititaan läheisistä suhteista Venäjään ja siitä, että Turkki ei ole osallistunut Venäjää vastaan asetettuihin pakotteisiin, niin tästä huolimatta Turkilla on ollut rakentava rooli esimerkiksi viljakuljetusten mahdollistamisessa Mustalla merellä. Ja unohtaa ei sovi sitäkään, että Turkki on toimittanut aseistusta Ukrainalle tässä konfliktissa, joten on liian yksipuolista ja mustavalkoista sanoa, että Turkki kuuluisi jollain tavoin Venäjän leiriin. Pikemminkin se haluaa itse pysytellä tästä konfliktista ulkona ja korostaa omaa rooliaan alueellisena ratkaisujen löytäjänä. Mitä taas Unkariin tulee, niin Unkari on itse asiassa itselleni paljon suurempi kysymysmerkki kuin Turkki. Ja kyllä täytyy kriittisesti suhtautua myös omaan aiempaan suhtautumiseeni Orbanin hallintoon. Monissa kysymyksissä olen täysin samaa mieltä kuin Fidesz-puolue, esimerkiksi tavassa, jolla Unkari reagoi siirtolaiskriisiin 7 vuotta sitten ja sen jälkeenkin. Mutta tämä Unkarin irtiotto ja asemoituminen Venäjän intressien puolustajaksi EU:n sisällä on ollut itselleni valtava pettymys, ja niin se on varmaan ollut monessa muussakin paikassa. Ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho, mitä sä oletat, mikä Ukrainalle riittäisi sodan ratkaisuksi? Sitähän on mietitty, että voisiko Ukraina kenties olla valmis luopumaan Krimistä, niin kuin me aikoinaan Karjalasta, että pystyykö mitään päättelemään vai onko siellä tällä hetkellä se meininki, että kaikki tai ei mitään, että nämä alkuperäiset rajat tai ennen vuoden 14 tapahtumia olevat rajat? No kyllä asenteet varmasti ovat viime vuoden helmikuun 24. päivän jälkeen jyrkentyneet Ukrainassa kaikissa suhteissa, ja sekin halukkuus kompromissiratkaisuihin, jota siellä aiemmin oli, on kadonnut. Ukrainalaiset itse joutuvat päättämään sen, että mihin he ovat valmiita, enkä lähde heitä siinä neuvomaan, mutta näin muun maailman kannalta sellainen sodan lopputulos, jonka venäläiset voisivat tulkita menestykseksi tai voitoksi, johtaisi seuraavaan sotaan. Ja se on minun mielestäni se suurin ongelma ja asia, josta puhutaan hiukan liian vähän. Ymmärrän, että sekä ukrainalaisilla että tilannetta sivusta seuraavilla hyväntahtoisilla tarkkailijoilla täällä Länsi-Euroopassa on suuri halu saada verenvuodatus loppumaan mahdollisimman pian. Ja sitä tietysti kaikki haluavat. Mutta rauhantyön tavoitteena ei pitäisi olla ainoastaan
käynnissä olevan sodan lopettaminen hinnalla millä hyvänsä, vaan myös tulevien sotien estäminen ja kannustimien poistaminen tulevien sotien aloittamiseen. Venäjä pystyy ottamaan vastaan tappioita aivan eri tavalla kuin mikään normaali valtio tai normaali kansakunta. Venäläiset eivät välitä samalla tavoin omista kuolleistaan ja siitä hinnasta, jonka he joutuvat maksamaan tästä sodasta. Joten he eivät samalla tavalla punnitse käymänsä sodan hyviä ja huonoja puolia kuin kaikki muut. Ja näin ollen, jos he saavuttavat vähäistäkin menestystä tällä sodallaan, niin he tekevät siitä sen johtopäätöksen, että sodan aloittaminen naapurimaita vastaan ei ole täysin huono ajatus, ja sillä on omat seurauksensa tulevaisuudessa. Mihin se perustuu? Mihin se perustuu? Ja onko se edelleen siellä, kun sä sanot, että on, että he eivät välitä kuolleista? Kyllähän kuka tahansa, jonka omainen kuolee, niin sehän on ihan mahdoton tragedia. Kyllä he omasta hengestään toki ovat kiinnostuneet ja varmaan perheenjäsentensäkin hengestä. Tosin eivät ehkä siitäkään aivan samassa määrin kuin normaalin valtion kansalaiset, minkä kyllä hyvin näkee, kun seuraa sosiaalisessa mediassa käytävää keskustelua ja venäläisten vloggaajien videoita ja haastatteluja Venäjältä. Ihmiset kokevat olevansa osa jotain suurta Venäjän valtakuntaa, Venäjän valtakunnan suurta projektia, suurta puolustussotaa, isänmaallista sotaa, NATOa, Yhdysvaltoja ja koko maailmaa vastaan. Ja heillä on tietynlaista uhrivalmiutta, joka on tietysti meidän näkökulmastamme irrationaalista, mutta valitettavasti se ei ole mitään uutta Venäjän historiassa. Onko joku vipuvarsi, jota voi käyttää vaikuttaakseen venäläisiin siten, että he olisivat rauhantahtoisempia, että sä sanoit tässä, että he kokee olevansa osa jotain suurta, että se varmaan se osa jotain suurta on joskus ollut enemmän se uskonto, ja nyt se ehkä ei pysty yksilö uskontoa käyttämään mitenkään. Venäjä ei ole koskaan ollut kansalaisyhteiskunta, ja ei siis tsaarin aikana, ei Neuvostoliiton aikana, eikä sen jälkeenkään. Ihmisten omaisuus ja henki on ollut aina aika löyhässä Venäjällä, ja ehkä tämän vuoksi venäläiset eivät ole niihin samalla tavalla kiinnittyneitä kuin muissa maissa asuvat ihmiset. Ja tavallaan sitä materiaalista kurjuutta, elämän epävarmuutta oman elämän jatkumisesta on kompensoinut kokemus siitä, että he ovat osa jotain suurta tarinaa nimeltä Venäjä. Eli tarkoitat sä, että se vipuvarsi, miten heihin voi vaikuttaa, on Venäjän häpeä, uhka Venäjän häpeästä, että se on se isoin juttu. No en ehkä siihen niinkään ottanut kantaa. En tiedä, mikä voisi olla sellainen vipuvarsi. Onhan historiassa tapauksia, joissa Venäjällä on tavallaan siellä ruohonjuuritasolla syntynyt niin paljon tyytymättömyyttä ympärillä tapahtuviin asioihin, että se on johtanut vallankumouksiin. Niitä on itse asiassa useita. Hävityn Japanin sodan jälkeen 1905 tapahtui ensimmäinen vallankumous, jonkinlainen siirtymä, ei nyt kohti demokraattista yhteiskuntaa, mutta vähemmän autoritaarista ja autokraattista yhteiskuntaa. Hävitty ensimmäinen maailmansota johti kahteen vallankumoukseen vuonna 1917. Ja sitten on tietysti Neuvostoliiton romahtaminen 90-luvun alussa, johon varmasti vaikutti suurelta osin Afganistanissa kärsitty sotilaallinen tappio monien muiden tekijöiden osalta. Jos tätä taustaa vasten arvioidaan tulevaisuutta ja mahdollisia vipuvarsia ja ulospääsyjä tästä tilanteesta, niin varmaan katastrofaalisesti hävitty sota on sellainen, joka luo edellytykset kansan nousulle Venäjällä. On tietysti muitakin vaihtoehtoja, palatsivallankaappaukset, se, että Venäjän johdossa tai johtoa lähellä olevissa piireissä riittävän moni kokee, että heidän intressinsä ovat vaarassa, jos tämä nykyinen kehitys ja tilanne jatkuu. Mutta mitä sitten tulisi sen jälkeen? Meillä on sellaista optimismia jonkin verran liikkeellä, että odotetaan Putinin
poistumista tavalla tai toisella ja sitten ryhdytään rakentamaan uudelleen suhteita Venäjään, mutta en kyllä ole kovin optimistinen sen suhteen, että mitä tahansa tulee Putinin jälkeen olisi oleellisesti parempaa, koska suurvalta-identiteetti, kyvyttömyys ja haluttomuus kunnioittaa pienten maiden, Venäjää pienempien maiden suvereniteettia ja taipumus nähdä maailma suurvaltojen välisenä nollasummakilpailuna on erittäin syvälle rakennettu venäläiseen yhteiskuntaan kaikilla tasoilla, tavallisiin ihmisiin, niin sanottuun älymystöön, poliittiseen eliittiin. Se vaatisi se, että Venäjästä tulisi jonkinlainen stabiili, naapureitaan kunnioittava oikeusvaltio ja demokratia, niin kyllä se on aika monen mutkan takana vielä. Entä se, jos Venäjä hajoaa, niin kuin on joskus aina ennustettu ja ennustetaan nykyäänkin, niin olisiko se EU:n ja Suomen kannalta hyvä vai huono asia? Sitähän on pidetty uhkakuvana, mutta kun sä puhut tästä suurvalta-identiteetistä, niin sittenhän se olisi mennyt, se suurvalta-identiteetti. No kyllä Venäjällä kautta historian tai viimeisten vuosisatojen aikana on ollut useitakin ajattelijoita, jotka ovat nostaneet esille juuri sen, että Venäjän koko itsessään on Venäjän kirous, koska Venäjän koossa pitäminen, erilaisia separatistisia pyrkimyksiä ja keskipakoisvoimia vastaan johtaa autoritaariseen keskitettyyn hallintoon. Ja ulkoisiin sotiin ilmeisesti, jollaista porukkaa pidetään rauhallisena, tai on joku sota, johon voi kapinnoijat pistää. Tämä on varmaan yksi tekijä. Senhän jo Aleksanteri Suuri aikanaan oivalsi, että sotaa ei voi lopettaa, koska sitten olisi paljon tyytymättömiä, toimettomia sotamiehiä liikkeellä. Mutta olisiko se uhka susta se hajoa? Sitähän on sanottu, että se voisi olla uhka, että jos on ydinaseita se maassa ja sitten se yhtäkkiä hajoaa palasiksi, niin se on aikamoinen palapeli. Oma henkilökohtainen mielipiteeni on aina ollut se, että olisi siunaus sekä Venäjälle että venäläisille että muulle maailmalle, että Venäjä lakkaisi olemasta nykyisen kaltainen entiteetti, että se toisin sanoen suomeksi sanottuna hajoaisi ja Venäjällä tällä hetkellä asuvat kansallisuudet voisivat ottaa kohtalonsa omiin käsiinsä, niin sanotusti. Kyllä se ratkaisisi monta ongelmaa. Jos tarkastellaan taas Euroopan historiaa viimeisten vuosikymmenten aikana, niin useita kertoja länsimaat ovat olleet huolissaan erilaisten monietnisten ja monikulttuuristen valtioiden hajoamisesta ja pyrkineet torjumaan hajoamiskehitystä ja sillä tavoin itse asiassa vain lisänneet tragedioita ja ongelmia. Jugoslavia oli tästä hyvä esimerkki 80-luvun lopulta alkaen. Länsimaat olivat haluttomia tunnustamaan Jugoslaviasta irtaantuneiden Slovenian ja Kroatian itsenäisyyttä, koska koettiin, että yhtenäinen kokonainen Jugoslavia on joka tapauksessa Euroopan vakauden kannalta parempi vaihtoehto kuin arvaamaton ja ennustamaton hajoamiskehitys. No, tällaisella asenteella rohkaistiin Serbiaa toteuttamaan omaa pienemmän mittakaavan imperialistista politiikkaa ja itse asiassa luotiin edellytykset 5 vuotta kestäneelle erittäin veriselle sisällissodalle. Kun Neuvostoliitto oli hajoamassa, niin monet länsimaiset johtajat ripustautuivat Neuvostoliiton johtajaan Gorbatšoviin ja kävivät pitämässä puheita neuvostotasavalloissa, jossa varoitettiin nationalismista ja Neuvostoliiton hajoamisesta. Pelätään siis toisin sanoen sitä, että vaikka status quo ei ole täydellinen, niin se on kuitenkin parempi kuin jokin muu vaihtoehto, jota ei tarkkaan pystytä ennustamaan, että millainen se olisi. Koskeeko tämä myös Ukrainaa? Että siellähän on myös just nimenomaan esimerkiksi 150 000 unkarilaisvähemmistö. Siis olisiko parempi, jos nämä kaikki olisi omaa porukkaansa? No, minun käsittääkseni unkarilaisvähemmistöllä ei ole ollut Ukrainassa mitään ongelmia, joita he olisivat edes tuoneet esille. Et pikemminkin Unkarissa on kansallinen trauma
ensimmäisen maailmansodan jälkeisistä rajanvedoista. Siinä on kysymys, jota he nostavat esille kaikissa yhteyksissä. Jos unkarilaista pyytää piirtämään Unkarin kartan, niin se on hyvin erinäköinen kuin se kartta, jonka voimme nähdä virallisissa karttakirjoissa. He kokevat, että heiltä on ryöstetty historian saatossa valtavia alueita, ja varmaan tietystä näkökulmasta näin voi ollakin, mutta tietääkseni Ukrainassa ei ole ollut erityisiä separatistisia pyrkimyksiä, että unkarilaisvähemmistö jotenkin pyrkisi irtaantumaan Ukrainasta ja liittymään Unkariin. Entäs se venäläisväestö, joka on Ukrainassa? Mitä sä oot sitä mieltä, että mitä heidän kanssaan pitäisi toimia? Osahan heistä on Venäjän puolella. Mitä Ukraina kannattaisi tehdä nyt? No, tämä venäläisyys Ukrainassa ja venäläisvähemmistö Ukrainassa ne on sellaisia käsittämättömän kompleksisia kysymyksiä, joita meillä ei oikein aina ymmärretä. Et kun meillä puhutaan Ukrainassa asuvista venäjänkielisistä, niin suomalainen monesti visioi hiukan samankaltaisen asetelman kuin Suomessa on suomenkielisen enemmistön ja ruotsinkielisen vähemmistön välillä. Ja Ukrainassa kaikki on äärimmäisen monimutkaista. Venäjä on siellä hyvin laajasti puhuttu kieli. Siellä on ainakin viime vuosien asti ollut varsin laaja osa väestöstä, joka ei käytännössä osaa ukrainaa, joka seuraa venäjänkielisiä tiedotusvälineitä, mutta tämä ihmisen käyttämä kieli ei korreloi siellä millään tavalla sen kanssa, mitä kansallisuutta ihminen kokee edustavansa. Tyypillisesti venäjää puhuvat ukrainalaiset kokevat olevansa ukrainalaisia. He saattavat jopa kokea, että heidän äidinkielensä on ukraina, vaikka he eivät todellisuudessa puhu siitä. Nämä ovat hyvin herkkiä kysymyksiä siellä. Kielestä ei voi päätellä juuri mitään. Siellä on hyvin vähän sellaisia ihmisiä, jotka kyseenalaistaisivat Ukrainan itsenäisyyden. Ja tämähän nähtiin jo 90-luvun alussa, kun Ukrainassa järjestettiin kansanäänestys itsenäistymisestä. En nyt muista tarkkoja prosentteja, mutta noin 95% väestöstä kannatti itsenäistymistä. Tämä on täysin ulkoapäin luotu asetelma, jossa olisi olemassa joku separatistinen osa tai jokin venäläisvähemmistö Ukrainassa, joka haluaa irtaantua ja liittyä Venäjään. Ymmärtääkö venäläinen Ukraina ja ukrainalainen Venäjä, kun sä oot kielitieteilijä, niin onko ne niin kuin Suomi ja Viro, että jotain ymmärtää, mutta ei kaikkea ymmärrä? No, Suomi ja Viro on varmaan kaikkien paras vertailukohta. Siinä pätee sellainen karkea periaate, että jos ei osaa toista kieltä, niin ymmärtää yhden kolmasosan, ei ymmärrä toista kolmasosaa ja ymmärtää väärin sen kolmannen kolmasosan. Miten tämä sota vaikuttaa, jos ajatellaan, että ei, vaikka ei ajattelisi ollenkaan, että EU-jäsenyys olisi tähtäimessä, se pakottaisi Ukrainassa esimerkiksi vähentämään korruptiota maassa, niin onko tämä jotenkin nostanut sitten moraalia, että siellä on korruptio vähentynyt ja demokratia vähentynyt? Onko sillä ollut semmoinen vaikutus? No, tuollaisia kysymyksiä on hiukan vaikea sota-aikana arvioida, mutta kyllä minun näkemykseni on se, että ihmisillä on selkeä visio siitä, että he eivät halua, että Ukraina palaa sodan jälkeen sellaiseksi, mitä se oli ennen sotaa. Kyllä siellä tietty idealismi maan tulevaisuuden suhteen on erittäin vahvaa tällä hetkellä, ja uskon, että nyt on, kun sota loppuu ja ehkä jo ennen sodan loppumista, nyt on sellainen aikaikkuna, joka mahdollistaa erittäinkin dramaattisten uudistusten läpiviemisen siellä. Miten kun sä kuitenkin osaat sitten Venäjää ja seuraat sitä, niin näetkö sillä jonkun toivon säteen tässä asiassa? Mikä on se toivon säde? Mä kysyin sitä sulta äsken jo aikaisemminkin, mutta se on jännä, kun sä pidit tässä sodan alussa niitä puheita, joissa sä koitit vedota niin kun venäläisten parempiin tunteisiin taikka ystävällisesti, että hei, tässä ei ole mitään järkeä, tämä on Putinin sota. Säkin ottanut muuttaa mielessä, mutta onko siellä joku semmoinen äidit, nuoret, Venäjällä, joka auttaisi, jollain lailla olisi sulle se toivo. Onhan sanottu, että jopa Venäjän äidit voi olla se kapinaporukka. Miksikäs ei? Kyllähän Venäjällä aina on ollut ihmisiä, jotka ovat olleet surullisia ja tyytymättömiä siitä kehityksestä, joka siellä tuntuu aina vallitsevan ja johon siellä aina tunnutaan palattavan. Mutta se porukka on valitettavan pieni.
ja se ei nauti kovin suurta arvostusta kansan syvien rivien keskuudessa, ehkä pois lukien suuret kaupungit, kuten Pietari ja Moskova. Mutta kyllä ne ihmisten ajattelutavat Venäjän syvillä takamailla ovat erittäin taantumuksellisia ja takapajuisia ja johtajauskoisia. Siellä luotetaan keisariin ja kirkkoon. Tuodaan kirkossakin, nyt ainakin mitä nyt YouTubesta katselee, netistä katselee, ne pappeja, jotka sanoo, että sota on väärin, teillä on verta kädessä, jotka kannatatte sotaa. Onhan siellä semmoistakin porukkaa? No epäilemättä niitäkin on, mutta kyllä he sitä aika nopeasti ovat entisiä pappeja. Et Venäjän kirkko on lähtenyt aivan täysillä mukaan tähän sodan lietsontaan, ja sillä on tietysti pitkät perinteet. Venäjä on bysanttilainen yhteiskunta. Siellä ei ole itsenäistä kirkkoa ollut koskaan, vaan kirkko on aina ollut Venäjällä valtion virasto, joka tekee sitä, mitä maallinen valta sanoo. No uskotko sä, että jos Putin kuolee tai menettää valtansa, niin tämä sota on ohi? No mun on vaikea uskoa, että Putin pystyisi pysäyttämään tätä sotaa ilman jotain, minkä voi selittää voitoksi kotiyleisölle tai omalle lähipiirille tai erilaisille valtaa pitäville. Venäjällä on esimerkiksi erinäisiä aseistettuja organisaatioita, kuten nämä paljon puhutut yksityisarmeijat, jotka varmasti pyrkisivät käyttämään tilaisuuden hyväkseen, jos Putin myöntäisi tappion ja myöntäisi aiheuttaneensa Venäjälle suuren häpeän ja katastrofin. En usko, että Putin voi lopettaa tätä sotaa, paitsi tietysti siten, että hän voisi saavuttaa sodassa jotain, mikä on hänen mielestään riittävä menestys. Ja tietysti ongelma Venäjän tapauksessa on sekin, että mä uskon kyllä, että riittävä sotilaallinen katastrofi voi johtaa siihen, että sotilaat ja kenraalit kieltäytyvät jatkamasta sodankäyntiä riippumatta siitä, mitä poliittinen johto sanoo. Mutta Venäjällä on käytännössä rajaton kyky jatkaa Ukrainan tai minkä tahansa naapurimaansa terrorisoimista oikeastaan edes lähettämättä omia joukkojaan sinne. Heillä riittää kyllä epätarkkoja, mutta siitä huolimatta kaupunkien ja siviilien pommittamiseen riittävän tehokkaita ja tarkkoja aseita maailman tappiin asti. Niin, että se menee siis näin. Miten tämä Venäjän tilanne, jos Venäjä häviää tämän sodan, niin pelkääkö sun mielestä Saksa siitä Venäjän häviöä? Saksalla on varmaan monia erilaisia syitä toimia niin kuin se toimii. Sitä toimintaa on kuvattu pelokkaaksi ja araksi ja selkärangattomaksi ja vastuuttomaksi. Yksi niistä syistä on varmaankin se, että saksalaiset pelkäävät Venäjän nöyryyttävää tappiota. Liittokansleri Scholz on sanonut, että Ukraina ei saa hävitä tätä sotaa ja Venäjä ei saa voittaa sitä. Ja tätä kannattaa pysähtyä analysoimaan tarkasti. Scholz, toisin kuin monet muut, ei ole sanonut, että Venäjän pitää hävitä sota ja Ukrainan pitää voittaa se. Vaan hän on sanonut, että Venäjä ei saa voittaa ja Ukraina ei saa hävitä. Saksa toisin sanoen pelkkää katastrofaalista Venäjän tappiota, koska se ainakin saksalaisen tulkinnan mukaan voisi johtaa vaikeasti ennustettaviin ja katastrofaalisiin ja dramaattisiin reaktioihin Venäjän taholta, jos arvaamaton ydinasevaltio joutuisi tilanteeseen, jossa se on menettänyt täydellisesti kasvonsa sekä omien kansalaisten silmissä että muun maailman silmissä. En tiedä, en osaa ennustaa, enkä tiedä mitä tapahtuisi siinä tilanteessa, että Venäjä todella kokisi katastrofaalisen, totaalisen tappion sodassa. Mutta sen tiedän, tai ainakin uskon tietäväni, että mikä tahansa venäläinen voitto tässä sodassa johtaisi meidän kannaltamme erittäin vaaralliseen tulevaisuuteen. Mutta missä se kipuraja voisi olla? Missä vaiheessa Venäjä voisi ajatella, että nythän tavallaan tällä hetkellä varmaan olisi vielä mobilisoitavia, mutta sanotaan, että varusteita ei ole. No täytyy muistaa se, että tämä sota valtavista tappioista huolimatta koskettaa aika pientä osaa venäläisistä ja itse asiassa myös ukrainalaisista. Nyt ei kuitenkaan puhuta samanlaisista mobilisoitujen määristä kuin maailmansodissa.
Venäjällä ei ole mitään miljoonaa armeijaa. Venäjällä on 150 miljoonaa asukasta, ja jos se on mobilisoinut nyt viimeisessä mobilisaatiossa oman ilmoituksensa mukaan 300 000 sotilasta, joista ehkä puolet on saatu varustettua ja jollain tavalla koulutettua ja lähetettyä rintamalle, niin se ei välttämättä kuitenkaan, vaikka ne tappiot olisivat tässä joukossa millaisia, niin se ei välttämättä kuitenkaan ylitä sitä kipurajaa, kun ottaa huomioon sen, miten isosta väestöstä on kyse, kun sen pienen mobilisoitujen määrän kääntöpuoli on se, että valtavaa enemmistöä venäläisistä ei ole mobilisoitu. Siis sä sanoit, että tämä koskee vain pientä osaa ukrainalaisia, tämä rintamalle meno. Ukrainassa on 40 miljoonaa asukasta. En tiedä tarkkaan, mikä on mobilisoitujen määrä, mutta joistakin sadoista tuhansista joka tapauksessa puhutaan tällä hetkellä, jotka on saatu. No siellä ei ole ollut samanlaisia mobilisointiongelmia kylläkään. Siellähän ei esimerkiksi ole pakotettu ihmisiä ainakaan toistaiseksi palvelukseen, koska vapaaehtoisten määrä on riittänyt täyttämään tarpeet siinä mielessä, että on kuitenkin rajansa sillä, miten suuren armeijan Ukraina pystyy varustamaan ja huoltamaan. Mitä sä oot siitä mieltä, miten EU on toiminut tässä tilanteessa? No EU on kovasti taputellut itseään selkään siitä, miten hyvin se on pystynyt toimimaan tässä tilanteessa, mutta ja voidaan sanoa, että EU on ollut toimintakykyisempi kuin monissa muissa kriiseissä. Mutta jos nyt ajatellaan pelkästään Ukrainalle annettavaa konkreettista tukea, aseapua, muuta materiaaliapua, niin Yhdysvallat yksinään on antanut apua monin verroin enemmän kuin koko Eurooppa yhteensä. Euroopassa EU:n ulkopuolella oleva Britannia on antanut apua monin verroin enemmän kuin kaikki EU-maat yhteensä. Kyllä EU on tässä valitettavasti ollut sivusta katsoja, vaikkakaan ei sovi unohtaa sitä, että monet yksittäiset EU-maat ovat olleet Ukrainan tukemisessa ja Venäjää vastaan asetetuissa pakotteissa erittäin aktiivisia. Viittaan niihin maihin, joihin Venäjän pitkän aikavälin uhka kohdistuu kaikkein voimakkaimmin, kuten Puola, Baltian maat. Ja kyllä nostan hattua myös asiasta Suomessa vastanneille päättäjille siitä, että Suomi on oman asemansa, oman maantieteellisen asemansa ja omat resurssinsa huomioiden kyllä kiitettävällä tavalla osallistunut tähän operaatioon. Mikä maa sulla on ollut isoin pettymys? No Saksalla on suurin vastuu jo siitä johtuen, että Saksa on Euroopan unionin suurin ja vaurain valtio. Ja siksi on ihan perusteltua, että Saksa on nostettu tikun nokkaan. Onhan Saksakin antanut tukea, rahallista tukea. Saksa on antanut paljon rahallista tukea, mutta tässä pitää ymmärtää se, että Ukrainaa ei pystytä jälleenrakentamaan ennen kuin sota loppuu. Ja sota ei lopu, ellei Venäjä kärsi tappiota siinä. Ja Venäjä ei kärsi tappiota, jos sille ei luoda materiaalisia edellytyksiä antamalla Ukrainalle aseellista apua. Miten sä oletat, että tämä nyt jäsentyy siis tämän sodan jälkeen meidän turvallisuuspoliittinen ajattelu EU:ssa? Mitä tulee tapahtumaan? No totta kai se on NATO, mutta silti. No se on hyvä kysymys. Euroopassa on puhuttu paljon viime vuosina, tai oikeastaan ihan viimeisen vuoden aikana, strategisesta autonomiasta. Ja tällä on viitattu ennen kaikkea siihen, että Eurooppa ei saa olla energian tuotannossa riippuvainen ulkoisista toimittajista ja etenkään arvaamattomista ja autoritaarisista toimittajista. No sitten toinen autonomiaan tai sen puutteeseen liittyvä kysymys on meidän vielä paljon syvemmälle menevä ja laajempi riippuvuutemme kiinalaisesta teollisesta tuotannosta ja kapasiteetista. Voimme vain kuvitella, minkälainen katastrofi olisi, jos joutuisimme reagoimaan talouspakotteilla Kiinaan esimerkiksi jonkun Aasiassa tapahtuvan konfliktin seurauksena. Ja kolmas elementti on meidän strateginen riippuvuutemme Yhdysvaltain sotilaallisesta suorituskyvystä. Yhdysvallat on demokratia ja Yhdysvallat on meidän ystävämme, mutta se ei poista sitä ongelmaa, että Eurooppa ei kykene huolehtimaan omasta turvallisuudestaan. Kylmän sodan jälkeen täällä ajateltiin
jota ainakin jälkiviisastellen voi sanoa, että sinisilmäisesti ajateltiin, että perinteisten sotilaallisten konfliktien ja alueellisten konfliktien uhka on Euroopasta poistunut ikiajoiksi kommunismin romahtamisen jälkeen. Ja niinpä Naton eurooppalaiset jäsenet yksi toisensa jälkeen ajoivat oman puolustuskykynsä alas, luottivat siihen, että Yhdysvaltain viime kädessä ydinpelotteeseen nojaavat turvatakuut huolehtivat riittävät tyydyttämään niiden puolustustarpeet, ja Nato keskittyi muihin tehtäviin, kuten kriisin hallintaan ja rauhaan pakottamiseen oman alueensa ulkopuolella. No nyt Venäjän kehitys on johtanut siihen, että olemme palanneet tavallaan siihen alkupisteeseen. Meillä on vakava, perinteinen sotilaallinen uhka Euroopassa, mutta ei oikein kykyä reagoida siihen. Eikä kyse edes ole pelkästään siitä, että armeijat on ajettu alas, ei ole henkilöstöä ja sotilaita, vaan se, että ei ole esimerkiksi puolustusmateriaalin valmistuskykyä. Yhdysvallat on oikeastaan ainoa maa, joka on pystynyt samaan aikaan ylläpitämään sekä siis rauhan aikana, no rauha on tietysti suhteellinen käsite, koska Yhdysvalloilla on aina joku konflikti menossa maailmalla, mutta periaatteessa rauhan aikana ylläpitämään sekä valtavaa suorituskykyä että merkittävää sotilasteollista tuotantoa. Nämä ovat sellaisia kysymyksiä, joissa EUlla varmasti olisi paljon annettavaa. Natohan ei ole mikään poliittinen liitto, eikä se ole myöskään mikään puolustusmateriaalin valmistusliitto. Nämä ovat sellaisia kysymyksiä, sitten, jotka eurooppalaisten olisi syytä pyrkiä koordinoidusti ratkaisemaan niin, että täällä tuotettaisiin meidän omiin tarpeisiimme tarvittavaa materiaalia. Mutta onhan EU:ssa maita, siis ei tämä nyt ihan huono ottaa meidän tilanne tässä asiassa. Ei se tietenkään niin sanotusti rauhan aikana ole, tai jos myydään tiettyjä hyvin erikoistuneita tuotteita kolmansiin maihin. Mutta tämä Venäjän käymä sota Ukrainassa on tuonut esiin sen, että minkälaisia ovat esimerkiksi ampumatarvikkeisiin liittyvät tarpeet, minkälaisia ovat ne määrät, joita tarvitaan, jos sota ei kestäkään viikkoa tai kahta, niin kuin ehkä on totuttu viimeisten vuosien aikana erilaisissa konflikteissa, vaan se saattaa kestää vuosia, jos siellä ammutaan 20 000 granaattia päivässä, niin ne tuotantomäärät on niin käsittämättömiä, että Euroopalla ei ole kykyä vastata tällaiseen hyökkäykseen, esimerkiksi Naton jäsenmaata vastaan, jos sellainen joskus tulisi. Siis, eli se tulevaisuus on se, että voi olla, että ydinaseita ei käytetä, mutta se ei estä sitä, etteikö käytäisi tämän tyyppistä sotaa kuin nyt Ukrainassa. Ja siihen me ei ole tavallaan valmistauduttu, koska me on ajateltu, että ydinasepelote pitää rauhantilan yllä. Näinkö se menee? No näin se varmaan suunnilleen menee. Ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho, mitä sä oletat, että jos Venäjä voittaisi tämän sodan, no on tietysti vähän määritteli kysymyksiä, että mikä on voitto ja mikä häviää, mutta jos ne nyt kuitenkin olisi tyytyväinen saavutuksiinsa jollain tasolla, niin minkälaisen uhkan se muodostaisi Eurooppaan, mihin maihin ja miten ja mitä oletat, että sitten tapahtuisi seuraavaksi? Ei sellaisilla ennusteilla ole mitään arvoa. Mitä voisi pelätä? Mihin kannattaisi varautua? No kannattaa miettiä sitä, että mitä ovat venäläiset intressit tai miten he kokevat omat kansalliset intressinsä ja mitä he haluavat. Venäläisille on melkein ylipääsemätön paikka Neuvostoliiton hajoaminen ja Neuvostoliittoon kuuluneiden tai sen etupiiriin kuuluneiden maiden lähteminen omille teilleen. Ukraina on venäläisille erityinen kipupiste historiallisista, siis todella kauas historiaan menevistä syistä. Eivätkä venäläiset hyväksy Ukrainan olemassaoloa. Jos siellä nyt saavutetaan jonkinlainen kompromissirauha, jossa Ukraina luovuttaisi Venäjälle tiettyjä alueitaan, niin se johtaisi aivan vääjäämättä uuteen sotaan, sitten kun Venäjä on saanut taas koottua itsensä ja varusteltua itsensä uudelleen sotakuntoon. Eli joku ratkaisu täytyy jo pelkästään Ukrainan osalta löytyä.
Ymmärrän, että se on poliittisesti vaikea kysymys, mutta varmaan monelta pahalta ja murheelta vältyttäisiin tulevaisuudessa, jos Ukraina hyväksyttäisiin Naton jäseneksi mahdollisimman nopeasti jollakin vaikka sitten mielikuvitusta vaativilla järjestelyillä. Koska Naton kollektiivisen puolustuksen luomaa pelotetta Venäjä ei toistaiseksi ole lähtenyt haastamaan. Se ei olisi hyökännyt Ukrainaan, jos Ukraina olisi hyväksytty Natoon silloin, kun Ukraina sinne pyrki toissa vuosikymmenellä. Ja toisaalta ainoa syy, miksi Venäjä ei ole ryhtynyt sotilaallisiin toimiin Baltian maita vastaan, on se, että Baltian maat kuuluvat Natoon. Sä oot paheksunut Baltian maita kyllä siitä, että heti kun liittyi Natoon, niin veti armeijansa alas. Se on täysin toinen kysymys. Se oli juuri sitä lyhytnäköisyyttä, johon viittasin tuossa aiemmin. Toisaalta Baltian maissa varmaan ymmärretään tai ajateltiin se asia niinkin, että vaikka Venäjä olisikin edelleen niille perinteinen sotilaallinen uhka, niin ne ovat niin pieniä maita, että niiden kyky varustaa sellaisia asevoimia, että niistä olisi sanottavaa hyötyä puolustautumisessa, on olematon tai ainakin hyvin vähäinen, ja että suurempi vaikutus saavutetaan sillä, että satsataan pienempien asevoimien materiaaliseen laatuun ja sitten toisaalta integroidutaan niin tiiviisti Yhdysvaltain kylkeen kuin mahdollista. No mites tämä NATO-asia? Miltä se nyt susta tällä hetkellä näyttää? Siis nyt Suomi haluaa NATOon. Miten sä oot sanonut, tai siis ulkoasiainvaliokuntahan mietti tätä, että kannattaako nyt liittyä NATOon vai ei? Mitkä ne vasta-argumentit oli, että ei? Sehän oli aika yksimielistä, että kyllä kannattaa, mutta miksi ei? Argumentit NATO-jäsenyyttä vastaan ovat kai aina olleet ne, että Suomi ei tarvitse NATO-jäsenyyttä, koska meitä ei uhkaa mikään, ja toisaalta Naton laajeneminen itse asiassa epävakauttaisi meidän turvallisuusympäristöämme, koska se provosoisi Venäjää ja johtaisi Venäjän vastareaktioihin. Mutta nämä argumentit perustuivat tilannekuvaan, joka osoittautui vääräksi. Siihen asti oli yleinen näkemys siitä, että kaikista omituisuuksistaan huolimatta Venäjä on joka tapauksessa ennakoitava ja luotettava yhteistyökumppani, joka kunnioittaa humanitaarisen oikeuden ja kansainvälisen oikeuden perusnormeja ja standardeja ja itse allekirjoittamiaan sitoumuksia. Kuten esimerkiksi Neuvostoliitto itse asiassa kylmän sodan aikana aika pitkälle teki. Se oli erikoinen yhteiskunta ja huono yhteiskunta, mutta sen käyttäytyminen kansainvälispoliittisesti oli enimmäkseen ennakoitavaa. Voiko Venäjä luottaa tällä hetkellä millään lailla, missään asiassa? Mikä on se, onko ne vaan ne teot, ei sanat enää ollenkaan? No niin kuin monet itseäni viisaammat ovat sanoneet, niin ei pidä kuunnella mitä Venäjä puhuu, vaan pitää katsella mitä se tekee. Sanoisin, että mihinkään mitä Venäjä sanoo ei voi tällä hetkellä luottaa, eikä mihinkään paperiin, johon Venäjä on pannut nimensä. Sillä ei ole mitään arvoa. Ja tietysti kun asia on näin, niin on aika vaikea nähdä, että millä tavoin sitten tuleva suhde ja tuleva yhteistyö Venäjän kanssa rakentuu. Tietenkin on yksittäisiä, hyvin tarkasti määriteltyjä sektoreita, joissa yhteistyö edelleenkin toimii. Esimerkiksi rajayhteistyö ja monet käytännön kysymykset. Mutta jos puhutaan vaikkapa keskinäisestä kaupankäynnistä ja investoinneista, niin miten on mahdollista investoida maahan, joka saattaa koska tahansa poliittisella päätöksellä kansallistaa tai varastaa sinne tehtyjä investointeja tai ryhtyä johonkin valloitussotaan, joka johtaa molemminpuolisiin pakotteisiin ja sijoitusten arvon katoamiseen. On vaikea nähdä, että ennustaa, että mikä on se uusi normaali, johon Suomen ja Venäjän tai Euroopan ja Venäjän väliset suhteet tulevaisuudessa asettuvat. Olisiko se parempi, että tulisi tämmöinen rautaisirippu? No se olisi sillä selvä. No ei se tietenkään toivottavaa ole. Itse pidän ihan jo henkilökohtaisesti erittäin suurena tragediana sitä, että on vaikea nähdä sitä päivää, jolloin pystyisin itse
käymään Venäjällä. Ja Venäjällä on kuitenkin, se on kiehtova maa monessa suhteessa, ja se, että se on tavallaan repäisty irti maailmasta, on mielestäni suuri menetys meille kaikille. Ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho, miten sä oletat, että mitkä tulee olemaan nämä tulevaisuuden isot haasteet tämän rauhan tekemisen ja tämän koko systeemin kanssa? Mehän tiedetään, että vaikeita tulee olemaan, mutta luuletko, että tulee vielä joku miina, mitä ei ole vielä oikein ajateltu? No kyllä se suurin muutos on varmaankin se, että sääntöpohjainen maailmankaikkeus on kadonnut tämän sodan myötä, että voitaisiin rakentaa asioita sille oletukselle, että eri osapuolet kunnioittavat tehtyjä sopimuksia. Ja siirrytään maailmaan, jossa Venäjää täytyy pitää kurissa pelolla. Muun maailman, tässä tapauksessa lähinnä Euroopan, on torjuttava Venäjän uhkaa sotilaallisella pelotteella. Ja se on tietysti paljon ikävämpi maailma kuin sellainen, jossa voidaan kirjoittaa papereita ja sopia asioista paperilla. Olitko koskaan sitä mieltä tai meidän ulkoasiainvaliokunta, että Venäjä ei saa eskaloida, että pitää pikkuhiljaa antaa niitä aseita Ukrainalle vähän niin kuin niin, ettei Venäjä huomaakaan, ettei se vaan suutu ja, tai ettei siellä vaan tule se reaktio, että siirrytään ydinaseiden käyttämiseen? No kyllä, sellaista ydinasepelkoa on paljonkin. En nyt kommentoi valiokunnassa käytyjä keskusteluja, mutta kyllähän monet kansanedustajat ovat esittäneet tästä huolia. Se on tietenkin se, mitä Venäjä haluaa meidän tekevän, ja Venäjä haluaa, että me pelkäämme, että Venäjä on täysin holtiton ja arvaamaton ydinase. Pelkäämme, että Venäjä on täysin holtiton ja arvaamaton ydinaseidensa kanssa. Mutta kyllähän Venäjä sen toki itse ymmärtää, että ydinaseiden käyttö tai mikä tahansa konflikti Naton kanssa johtaisi Venäjän täysin katastrofaaliseen luhistumiseen. Eikä Venäjä sellaisiin toimiin lähde. Venäjä on pikemminkin sellainen opportunistinen saalistaja, joka tökkii hiukan eri suuntiin ja kokeilee, mitä siitä seuraa. Jos sitä ei seuraa mitään, niin silloin Venäjä etenee sillä suunnalla. Mutta mikä taloudellinen järki tässä kaikessa on? Eikö Neuvostoliiton aikana jo sanottu, että näiden etupiirien ja puskurivyöhykkeiden ylläpito tuli mahdottoman kalliiksi? Ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho. Niin, eihän koko Neuvostoliitossa järjestelmänä taloudellisesti ollut tietenkään mitään mieltä, mutta miksi imperiumit laajenevat? Se on erittäin hyvä filosofinen peruskysymys, en oikein tiedä. Voisi karttaa katsomalla, pieni lapsi varmaan kysyisi, että mihin Venäjän kokoinen maa tarvitsee Donbassia. Millä tavoin se tekee Venäjästä suuremman tai onnellisemman? Sehän on kärpäsen kakka kartalla, kun sen suhteuttaa Venäjän jo omistamiin alueisiin. Nämä ovat mitä suurimmassa määrin psykologisia kysymyksiä. Onko nämä puskurivyöhykeajattelutkin siinä mielessä vanhanaikaisia, että nythän on tämmöisiä ohjuksia, jotka menee niin kuin mannerten välillä. Tarvitseeko siinä nyt niin kauhean isoa vyöhykettä turvakseen, kun ei se ole turva, kun ne voi tulla tosi kaukaakin ne ammukset? Niin, no eihän mitään sotaa tietenkään ole ohjuksilla voitettu. Että, no niin, että no. Kyllä se sitten lopulta päätyy siihen, että tarvitaan saappaita maan pinnalla, niin kuin amerikkalaiset sanovat. Eiväthän venäläisten pelot tietenkään ole millään tavalla rationaalisia. Venäläiset puhuvat siitä, että he tarvitsevat puskurivyöhykkeitä ja harmaita vyöhykkeitä ja etupiirejä oman turvallisuutensa vuoksi. No, me kaikki tiedämme, että kukaan ei ole koskaan hyökkäämässä Venäjälle missään olosuhteissa. Mutta venäläiset ymmärtävät turvallisuuden hiukan eri tavalla kuin me. Heille turvallisuus ja suvereniteetti ei ole ainoastaan sitä, että kukaan ei uhkaa Venäjän maaperää, vaan myös sitä, että Venäjällä on jatkuva veto-oikeus omien naapureidensa ulkopoliittisiin valintoihin tai jopa olemassaoloon. Tämä on venäläisen kannalta toimintavapautta. Onko sulla se käsitys, että Venäjä on siellä taustapelurina, kun Unkari ja Turkki ei hyväksy Suomea ja Ruotsia NATOa? En tiedä. Turkin tapauksessa pitäisin sitä hyvin epätodennäköisenä. Uskoisin, että Turkki vain haluaa korostaa omaa rooliaan itsenäisenä toimijana ja alueellisena suurvaltana ja maana, jolla on jotain muuta annettavaa tämän konfliktin ratkaisuun.
Unkari on suuri kysymysmerkki itselleni. En tiedä, mitä kaikkea siellä takana on, mutta kyllähän Unkarin huomattava riippuvuus Venäjästä monella tasolla, ennen kaikkea energian alalla, herättää kysymyksiä siitä, että onko kyseessä pelkästään omien kansallisten intressien ajaminen vai ajaako Unkari tällä hetkellä jonkun muun intressiä EU:n ja Naton sisällä. Entäs tämä Ruotsi-kysymys, että on sanottu, että Suomi ja Ruotsi menee yhdessä Natoon tai ei mene ollenkaan. Luuletko, että se todella on näin? No kyllä, yleinen toive varmaan meillä kaikilla on se, että Suomi ja Ruotsi liittyisivät Natoon samaan aikaan. Mitä hyötyy siitä meille suomalaisille? Yritän nyt asetella sillä tavoin sanani tarkasti ja puhua kieli keskellä suuta, kun ulkoasiainvaliokunnissa joillakin jäsenillä on tapana pahoittaa mielensä aina, kun ilmaisen henkilökohtaisia mielipiteitä, niin he saattavat sitten lähettää julkisuuteen tiedotteita, joissa he korostavat, että kyseessä ei ole valiokunnan kanta. No, totean siis, että kerron nyt omia henkilökohtaisia mielipiteitä, ja ne eivät ole valiokunnan kanta. Keväällä Suomi päätti hakea Naton jäsenyyttä omista kansallisista intresseistään ja tarpeistaan käsin. Me emme alistaneet omaa jäsenhakemustamme sille, hakeeko Ruotsi Naton jäsenyyttä vai ei. Siinä vaiheessa, kun me jo tiesimme aikovamme hakea Naton jäsenyyttä, tämä kysymys oli vielä Ruotsissa jossain määrin auki, ja todennäköisesti Suomen päätös vaikutti ainakin vauhdittavasti myös ruotsalaiseen päätöksentekoon. No, jos Suomi teki päätöksen NATO-jäsenyyden hakemisesta riippumatta Ruotsin valinnoista, niin olisi tietysti hiukan outoa, jos me sitten päättäisimme, että emme kuitenkaan liity NATOon pelkästään omista tarpeistamme käsin, vaan sitoisimme sen Ruotsin tekemisiin. Tämä on minun oma näkökantani. Ja näkökantani on myös se, että suomalaisina päättäjinä meidän tehtävämme on edistää Suomen kansallisia intressejä ja Suomen turvallisuutta, eikä olla jonkun toisen puhemiehenä tällaisessa kysymyksessä. No jos ajattelee sitä asiaa Ruotsin kannalta, niin kumpikohan voisi olla Ruotsille edullisempaa, se, että Suomi on Naton jäsen, vaikkakin ilman Ruotsia, tai että ei ole Naton jäsen. Ruotsillahan on kuitenkin USA kanssa yhteistyötä paljon, Suomen kanssa yhteistyötä paljon. Mikä tuohon Ruotsin toivomus tässä asiassa on? No, sitä en tiedä, enkä halua lähteä spekuloimaan. Tässä asiassa on nyt yksi juttu on se, että miten ajatellaan, ja toinen on se, mitä on järkevää sanoa julkisuuteen. Yhteinen toive on se, että Suomi ja Ruotsi liittyvät Natoon samaan aikaan. Mutta mitä Ruotsi ajattelee tuosta esittämästäsi kysymyksestä tai tilanteesta? Tietenkin Ruotsille olisi edullisempaa, että Suomi kuuluu Natoon riippumatta siitä, kuuluuko Ruotsi sinne vai ei. Koska silloin Ruotsi olisi kokonaan Nato-maiden ympäröimä, ja sen tavallaan koskemattomuus olisi turvattu Nato-puskurilla kaikilta puolilta. Minkä lisäksi, kuten sanoin, sillä on kahdenvälisiä järjestelyjä esimerkiksi Yhdysvaltain kanssa, eikä Ruotsiin toisaalta kohdistu muutenkaan, ainakaan Venäjän suunnalta, sellaisia ehkä historiaankin perustuvia paineita tai uhkia kuin Suomeen. Mutta jos ajatellaan, ei niinkään henkilökohtaisesti sun kantaa, vaan muutenkin siis ulkoasiainvaliokunnan sitä näkökulmaa tai käsitystä, niin minkä takia sen Ruotsin pitäisi olla meidän kanssa yhdessä Natossa? Et mikä se olisi se varsinainen hyöty meille? Koska eihän Ruotsin kansallinen puolustus, niin ei siinä nyt ihan hirveästi hurraamista tällä hetkellä ole. No, Ruotsin kansallista puolustusta, tai sille naureskellaan lähinnä johtuen siitä, että Ruotsi on ajanut maavoimat aika pitkälle alas. Mutta onhan sillä varsin vahvat ilmavoimat ja laivasto. Ei sitä nyt ihan pidä väheksyäkään. Kyllä Ruotsin kuuluminen Natoon helpottaisi Pohjolan puolustuksen suunnittelua ja koordinointia ja järjestämistä Naton puitteissa. Ja niin kuin monet ovat sanoneet, se antaisi myös sitten syvyyttä Suomen omalle puolustukselle. En tosin ole varma, miten
vedenpitäviä nämäkään argumentit ovat, koska on aivan selvää, ettei Ruotsi seuraisi toimettomana tai kieltäisi esimerkiksi materiaalin siirtoa alueensa kautta, jos Suomi ja NATO joutuisivat Venäjän hyökkäyksen kohteeksi, vaikka Ruotsi pysyisi NATOn ulkopuolella. Ja toisaalta eihän NATO-jäsenyyden Suomelle tuoma turvallisuushyöty ole ainoastaan sitä, että Ruotsi antaa meille syvyyttä hyökkäyksen sattuessa, vaan NATOn keskeinen turvallisuushyöty on se, että se nostaa hyökkäyskynnyksen niin korkeaksi, että sitä syvyyttä ei koskaan tarvita. Entäs sotarikostuomioistuin? Mitä sä oot siitä mieltä? Pitäisikö semmoinen nyt jo perustaa sotarikosten vuoksi näiden Ukrainan sodan aikaisten? No, sotarikosten tutkimiseen ja oikeuskäsittelyyn ja tuomitsemiseen on olemassa erilaisia instansseja, joita monia käytetäänkin jo tällä hetkellä. Ukrainassa kansalliset tuomioistuimet ovat esimerkiksi tuominneet venäläisiä sotarikoksista. Ja tämä on tietenkin se ensisijainen tapa toimia. Ja kansainväliset järjestöt keräävät todistusaineistoa Ukrainassa tulevia oikeusprosesseja varten. Mutta se keskeinen ongelma tässä on se, että kaikki ne kentällä tapahtuvat sotilaiden tekemät sotarikokset ovat seurausta Venäjän johdon tekemästä hyökkäysrikoksesta. Ja Venäjän poliittinen johto nauttii kansainvälisen käytännön mukaisesti immuniteettia. Eli tarvittaisiin tätä tilannetta varten luotu kansainvälinen legitiimi oikeusistuin. Hiukan samantapainen kuin, no vertailukohtana voidaan mainita Nürnbergin oikeudenkäynti tai Tokion oikeudenkäynti toisen maailmansodan jälkeen. Voidaan hiuksia halkojen kyseenalaistaa sekin, että miten vankalla pohjalla niiden legitimiteetti oli, mutta ne nauttivat kuitenkin niin laajaa hyväksyntää silloisessa kansainvälisessä yhteisössä, että se tavallaan loi sen legitimiteetin. Ja vastaavalla tavalla voitaisiin mielestäni toimia tälläkin hetkellä. Mielestäni on ihan oikeudenmukaisuuden näkökulmasta aika sietämätön tilanne, jos pikkutekijät saadaan tuomittua, mutta suuret roistot, jotka ovat koko tämän tragedian aiheuttaneet, pääsevät kuin koira veräjästä. On aika vaikea nähdä tilannetta, että Putin palaisi joskus vielä maailmanpolitiikan näyttämölle ikään kuin normaalina ja hyväksyttynä keskustelukumppanina. Oletatko, että voisi olla realistista, että Putin olisi tämmöisessä oikeudessa tuomittuna sotarikollisena? No, on selvää, ettei kukaan käy häntä Moskovasta hakemassa, mutta ei se ole minun mielestäni oleellista, että saadaanko hänet sinne raahattua paikalle vai ei. Hänet voidaan aivan hyvin tuomita poissa olevana. Kyllä se moraalinen ja juridinen periaate on kuitenkin tärkeämpi mielestäni. Mikä semmoisen käytännön seuraus olisi? Hän ei koskaan voisi tulla Venäjältä ulos semmoiseen maahan, joka hyväksyy tai tunnustaa tämän tuomioistuimen päätökset. Kyllä. No, esimerkiksi tämä. Ja kyllä minä toivoisin ja uskoisin, että sillä on sitten myös vaikutuksia hänen asemaansa Venäjän johtajana, jos hän ei voi lähteä mihinkään ja heidän valtionpäämiehensä on kansainvälisessä tuomioistuimessa tuomittu rikollinen. Sä oot sitä mieltä, että se olisi ihan realistista? Se on täysin realistista. Tuomioistuimen luominen ja Putinin ja hänen lähipiirinsä tuomitseminen, se ei välttämättä ole realismia, että heidät saadaan ihan heti fyysisesti paikalle kärsimään tuomiotaan tai kuulemaan tuomiotaan, mutta eihän tämä normaalissakaan oikeuslaitoksessa ole este asian käsittelylle. Näin sanoi ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho.